Tai siis juhannussima. Ei vaan siis, me ollaan oltu täällä varmaan ehkä 8 kertaa. Tai siis pelkästään juhannuksena, mä luulen. No ei ehkä ihan niin. Älkää kysykö muuta, mutta siis monesti. Joka kerta täällä on ihan mielettömän hyvä fiilis. Tää on kaikista ihanin paikka olisi viettää niinku juhannusta silleen viihteellä. Koska rantasauna, laituri ja maisemat. Mutta nyt ei ole mahdollisuutta siihen valitettavasti. Ehkä nopea pulahus keikan jälkeen. Olis paikallaan. Katsotaan. Mennäänkö hyppää bensiin? Kuvaajan perässä, kuvaajan kanssa tandemina. Joo. Pysyisköhän kamera kädessä? Panisit! Herra Jumala. Kuuliko mitä se huusi? Panisit! Täytyy olla vaan otettu, että joku nainen sanoo noin. Fleda Mintis, niin kuin tätä nykyään on tarpeen sanoa, tai ainakin jotkut kokee, että on tarpeen sanoa. No joo, Fleda on Mintis. Kostia olin katsomassa tuossa vähän äsken ja ihan hyvältä kuulosti ja kyllä himos on taas himos. Tulee kuuma ja uusi setti. Juhannusyö siellä 5. Kyllä tästä hyvä tulee. Seuraavaksi mennään katsoa Kärdee, ehkä siinä pieni keikan alus olut ja kyllä se sitten taas lähtee. Mä oon vähän pihalla vielä. Mä en ole oikein päässyt vielä tähän niin juhannusmoodiin. Mutta mulla on 3 tuntia aikaa suorittaa metamorfoosi. Se vaatii pienen koteloitumisvaiheen ja sen jälkeen perhonen kuoriutuu. Lähtee lentoon lavalle. Kyllä on. Oikein mainio, rento tunnelma, tultiin ajoissa tänne Himokselle. Tästä lähtee niinku juhannuskiertue päälle. Himos, juhannus, Tahko, juhannus ja Raumanmeren juhannus. Eli aika hyvä kombo. Ei muuta. Pakko juoda alkoholia helvetisti, tästä selviää. Mutta eihän tää ole alkoholia. Roope. On se. Sä lupasit, että tää on alkoholia. Tässä lukee Gatorade. 100% alkoholia. On tää alkoholia. Okei, mä tykkään tästä. Joo. Tää on aivan mahtava. Hei, kiitos heistä.
Mikrofoni. Hei! Oli hyvä keikka. Okei. Ei siitä se. Ai siellä tulee lisää. Pitäkää hyvin. Onks tää video vai kuva? Tää video. Ei sulla muuta olisi tosta mikkiä siinä. Perkele. Mua huijattu taas. Heipä hei. Mä sain kahvin, aamukahvin, paljon kello on? 7. Aamukahvi 7. Ei hyvä, ei hyvä. Koska kahviaddikti. Meinas tulla jo vähän semmonen kahvikiukku. Mä sanon. Nyt se tällä oota. Heti alkaa elämä hymyillä. Näin. Joo. Kyllä se vaatii sen kofeiinin. Tämä menee näin yksinkertaisesti, että mä sanon vaan kysymyksen. Miksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi? Ja siihen vastaus on, siksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi. Noin. Ei tarvitse treenata ja nyt se lähtee. Mä tuun järjestäänsä niin, että mä esitän sen kysymyksen ja sitten sä vastaat. Sitten mä tuon vaan aina tätä näin. Ja väkkärikysymykset jatkuu. Porti on pois. Miksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi? Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihakseksi, seksiksistoksi. Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi. Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi. Siksi sitä Sutsisatsi. Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihasti. Moi. Jäniksen lihaksi. Timanttinen bändi. Se lihaksistoksi, niin mä sanon jotain seksi. Seksi. Jäniksen seksi. Jänikseksi. Jäniksen lihakseksi. Jäniksen seksi. Jäniksen lihasseksi. Se on. Seksi. Totta kai. Mitäpä muutakaan? Vi har mat idag. Också på midsommaren. Det finns inga festivalen, de har inte mat. Ja. Gatorade. Kato. Toiseen. Teepä peräs. Hyvä peli. No eihän se ollut varsinaisesti mobo, se oli spootteri, mutta kyllä se oli hyvä. Kyllä se oli hyvä peli kuule. Kymko Agility, sillä veettiin pitkin Vaajakoskeen. Sitten mun pikkuveli tuli mopoikään ja sehän rysähti täysillä semmosen kivikkoon sen vehkeen, se oli entinen Kymko sitten. Itsehän unelmoin vähän Honda Monkeysta, enkä koskaan saanut. Niin. Joo, hienosti. Näin. Jee! Siis tunnin, että saa vetää. Eikö otin mä yhden keikan aikana? Ei mitään. Mitä tää tapahtuu? Mitä tää tapahtuu? En mä taju mitään, ihan vitun siistiä.
Oja. Jumalauta! Jengi meni ihan pähkinäksi. Mä menin manteliksi. Toi näytti huonolta. Pitää tehdä kunnolla. Okei, no niin sit pitää antaa niskan levätä ja syödä leipä. Leikkaa hiukset ja I'm mene out. töihin. Tahko, what can I say? Oliko Tahko kova? Olihan se Tahko oli ihan saakelin kovaa. Huomenna mennään RMJ:hin. Katsotaan, onko RMJ:ssä yhtä kovat bileet. Mitä veikkaat? On. On. Kovemmat. Siellä on kovemmat. Siellä on vielä kovemmat. RMJ, me tullaan. Ootteko valmiina? Come on! Muita! Jee! Istuksä alas? Istutaan. Istutaan. Pitääkö sitä hivutatte silleen, että onko se edes päivittynyt? Katsoo sen päivän siitä. Kengät pois jalasta ja totuuden hetkeen. Siis oikeesti. Olemme totuuden hetkessä. Nyt on moment of truth. Olemme hetkessä. Me ei oo siis katsottu mitään tälle aamulle. Me jännitetään ihan viimeiseen. Hyvät ystävät, Onko päivittynyt? saanko avata Spotifyn? Saat. Siellä on 46 juhannusyö. No niin. On riimit. On oikeesti 46. Kakerandeliin. Kakerandeliin. Loistavaa. Sitten ollaan siellä 40, nyt vittun. Siellä 37. Vauhti kiihtyy! Come on! Mä sanoin! Nyt ollaan 30. Näytä nyt kaikille sitä. Ei vittu. Anna sitä. Mulla on hidas tahti, mulla on ihan saatana hidas tahti. Anna sen. Mikä numero menee? Nyt ollaan 10. Sano top 5 ylöspäin. Joo, top 5 ylös. Kosti, siellä 5. Joo. Okei. 4. Mirella Timanttei. Okei. 3. Häitä Pidelly. No niin sit se on. Nyt! Ollaanko top 2? Ollaan vissiin. Vittu ykkönen! On onneksi! Kattokaa sieltä, saatana! Anna se! On! Ykkönen! Mitä 4,5! Hei! Come on! Come on! Me tehtiin se! Come on! Sitten kolmannella Kake on ykkönen. Kake on ykkönen! Vitsi, miten makea fiilis. 14 vuoden odotus päättyi. Yes. Saatana. Nyt voidaan mennä eläkkeelle. Pitää meidän soittaa Kakelle nyt Joo, oikeesti. ei mulla numeroa edes. Terve Kake! Terve Kake! Täällä koko porukka. No hyvä. Paljon onnea Saateri ykkössiä Spotifyssa. Ykkössiä YouTubessa. Kuulitko jo? Hyvä. Näinhän se piti olla. Joo. Näinhän me sovittiin. Nyt vaan jatketaan hommia. Joo. Pelkästään eilinen, niin siellä oli yli 230 000. Joo. Se on ihan älytön määrä. Se oli ennätys. Joo. Siinä on pikkasen kuunneltu. Kyllä. Siinä on ihan pikkasen. On ne luukuttanut. Mut paljon onnea kuule. Hyvää työtä, Kake. Upea juttu. Samoin teidän kanssa. Hieno meininki oli. Kiitos. Nauti sinäkin juhannuksesta. Ja kiitos Nauttikaa. vielä tästä yhteistyöstä. Oli ilo tehdä sun kanssa tätä. Terve! Kesäkatsaus Kenukan tapa. Vettä sataa, ei sada muuten tänä vuonna. Nyt alkaa kesä. Loma, juhannus ei ole ihan, mutta aivan kohta. Raumameren juhannus, tunti keikkaa, ihanaa. Sen jälkeen Mustakari perjantaina. Siinä välissä
plus 26-29 astetta. Minä aion mökkeillä. Nauttikaa tekin elämästä. Jos olette töissä, voi, kohta loma odottaa. Jos meni jo loma, voi. Mutta kaikkea hyvää sulle. Ja mä aion juoda. Mitä sä juot? Mä aion juoda Juhannussimaa, Juhannussimaa, Juhannussimaa. Juha oli nyt nussinut sitten. Juhannussimaa, Juhannussimaa. Mutta pisteet, että se on Jyväskylästä tämäkin biisi. Onko näin? Että jos tiedät, että se on. Aina, sä menet aina Jyväskylä-korttiin. Mutta jos se on Jyväskylästä, niin se on Mä Jyväskylästä. en usko. Eikö se ole ihan vaan joku Kalavalle koko juttu? Kyllä. Mutta hei, tämän illan show-spektaakkeli minä odotan enemmän kuin koskaan. Nyt tulee nimittäin siis järisyttävä. Mä luulen, että tästä tulee sellainen, että tää pitää niinku tehdä jatkossa aina, koska tästä tulee se showstopper, mitä meillä ei ole vielä ollut. Ja yleisö tulee vaatimaan, mä tiedän jo. Ja voi vitsi, kun meille ei tiettyjä henkilöitä tänään yleisössä, koska he tulee repee liitoksistaan, jos he näkee somematskua. Taaksepäin että eteenpäin. Yhtä aikaa. Yhtä aikaa. Miten se meisseli? Me sovittiin, että ei suunnitella mitään. Niin, joo, okei. Jätetään Tää on auki vielä. Tää on auki. Tää on täysin auki. Vähän jännittää. Ei soittaminen. Ei se soittaminen eikä se esiintyä, vaan se keikka. Vielä jaksaa. Juhannusyö on 1. Jos sitä nyt 1. Don't drink and drive. Me jäädään tänne pienellä porukalla hieman viettämään iltaa tästä. Pääsee kattoon Gasujen keikan. Sitten pääsee katsoa ton Mohawksen keikan. Siinäpä se taisi olla aika lailla. Mutta hyviä keikkoja. Harkitsin jopa, että hyppäisin benchiä keikan jälkeen. Katsotaan. Ensin pitää laulaa kuitenkin. Juhannuksen viimeinen. Pystytäänkö me siihen, Ville? Joo, En toi joka, jos perhaus kestää. Se Hugokin sanoo. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Ai se oli taas video. Mitä mä en näe? Mitä helvettiä just tapahtuu? Ei mitään käryä. Jonihan se siinä, satana, en minä nähnyt. Kiitos. Miten mahtava tanssi! Teillä oli ihan Vittu mikä tanssi. Ei näitä kannata suunnitella. Come on. Hikitä jo puolesta. Se on hyvä. Tuliko Jonilla hiki? Hyvä. Ykkösen pisteen! Juhannus meli, se oli saatanan monen peli. Ei ollut tasapeli. Ja juhannusyö!
Tää oli paras juhannus tänään! Kiitos kaikille, jotka oli mukana. Ja... Number fucking uno! Oli niin hauskaa! Se on jo vanha juttu. Kiitos juhannuksesta. Ja jatketaan huomenna ykkösenä. Numero uno. Ja hei, kiitos kaikille. Kiitos. Tekniik. Täällä tekniik. Jack Hunter, Junnu Paananen, Valo Paananen. Tässä näin. Hei! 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 Hei!